Keskellä erämaata, syvällä Kaldoaivin sydämessä, jo aikojen alussa, on kalastaja voinut kuulla harjuksen laulun. Tarun mukaan vain Pohjolan suurimmalla harjuksella oli ahdin lupa laulaa. Ja kalan pintoessa pystyi tarkkakorvaisinkin kuulemaan laulun vain hetken. Vuosisatojen ajan on laulavaa harjusta kalastajat etsineet. Ja nyt on meidän vuoromme lähteä tarun perään. Taru harjusten herrasta. Hei, oli kyllä semmonen kyyti, että tästä lähdin kaikki valustat sitten lentokoneella. Oli aika kiva. Ihan sikamakeet. Takas Kaldoaivissa. Tätä on oottanut pitkään. Ensimmäisenä päivänä laitettiin leiri, aika täydellisen näköiseen leiripaikkaan pystyyn. Se olisi siinä. Teltta on pystyssä. Vähän siistitään leiriä kohta. Kuulis kukaan äsken ton mulautusta, mikä täällä käy? Täällä on kuule paljon ollut niitä paljon. Jää tää molaus. Täällä ollaan. Keskellä ei mitään. Nyt ollaan tässä puolisen tuntia heitelty ja hemmetisti on kalaa. Siis paljon pintakäyntejä ja paljon tuntuu olevan kalaa paikalla, mutta ei ole ehkä ihan niinku sanotaan helpoimmasta päästä tällä kertaa narra. Voi olla ajan kohtaa vähän snadisti puolella. Nyt tällä hetkellä kello on joku 4 päivällä, mutta Long time no Harry. Tiesit, että tää on kiva paikka. Mä voin ottaa sun pitin. yes. Lisää heittoja vaan. Tuoks joku se muovipussi? Ekat kalahajut käsi. Onko se Olavilla? Mulla on 0 ja kaiken muulla kala. Sit se ulkopinta vaan menee sit pussista. Tuo aika jännä. Meneekö maaginen kiloraja rikki ekana päivänä? Menee siinäkin. Sanoit, että menee. Kyllä mä sanoisin, että menee. Sanoit, että se voi olla ihan vitun pieni. Siinä. Eka Eka tärppi, eka kala mulle täällä reissulla ja heti paukutellaan kilon raja. 1.03 ja 49 senttiä. Mikä perkeleen nätti. Pulleen kaveri. Hyväs lihastaa. Oh, Aika hyvät odotukset tästä järvestä oikeesti. kyllä. Ehkä se todellinen peto vielä löytyy. Luulin, että siitä lentokonekyydistä tuli ainoat kylmät väreet tänään, mutta tässä on kyllä niinku aihetta siihen. Pakkuko enkat? Saakeli. Yes. Huhhuh. Mun muuten pääsi irti aika saman kokoinen harri. Ihan vähän aika sitten. Hyvä pommi oli. Saman tien kunnon hypyt vaan sen ilmaan. Se oli paljon aika sama. Noniin. Se on hyvät, kun on tuhoutuneet. No taas pois. Tuhoutuneet syttyi siinä aamu täysin. Reissun toka harri.
tasan 50 senttiä, kilosta 20 grammaa. Helkkari hyvä fight. Heti tärpistä otti kunnon hyppyt ja siinä sai vähän aikaa jännittää, että mitäköhän tästä tulee käymään. Parit kunnon loikat ja saa ne jännittää, kun kalaa ilmassa eikä mitään tuntua, että pysyykö lipukka kiinni. Helkkarin nättiä. Tääkin on kyllä niin paksu selästä. Selkää kun katsoo, niin paksu äijä. Heittelin siinä BT, kun muut jopa heitteli vähän isompaakin uistinta. Ja Harri oli ehkä vielä enemmän mielessä, mutta tiesi, että kyllä se haukeuttaa niinku BT:n siinä, missä lusikkaan tai jerkkiin. Sitten oli vaan sellainen niinku pum, huomaa, että nyt muuten otti iso kala. Se on itselleen tämän vuoden kohokohta tähän mennessä. Se on yksi sellainen juttu, mistä on aina haaveillut ja nyt se on saanut yli 7 kilosen lappihauve, yli metrisen, 7,5 kiloa ja 104 senttiä täyttä rautaa ja lihasta, mustaa kultaa Lapista. Hyvä ilta jatkuu. Eka hauke. Ainakin, no ei nyt niin iso, mutta siis hullu hyvä ruokakala ja hauskat pääsyttelyt. Aika kivat pomputkin. Itä alkaa olla kyllä aika fiiliksi tässä kohtaa, että aika hyvä päivä takana. Ja vielä parempi edessä. Joo. Missä mun sulatejuusto on? Tultiin just leiriin ja tässä on joku eläin käynyt viemässä meidän sulatejuustot. Siis mulla kai sulatejuustoa tässä. Mä en kyllä muista ollenkaan, mihin mä oon mun sulatejuuston laittanut. Mä en todellakaan ole kerkeillä mun sulatejuustoa. Mä en ole vielä kurkannut, mutta onneksi mä olin varmaan tunkenut mun ruvat tonne rinkan sisään. Oikein jäätävä juttu. Tää ei voi olla vittu sotteen. Mä voidaan hoitaa, että se on pelkästään sulatejuustot. Nyt on hyvää kamaa oikeesti. Mitä vittua? Valiolle terveisiä. Teidän olympiasulatejuusto on ihan helkkari herkullista. Myös näköjään eläinten mielestä. Siis hämmentä, että se on vienyt kaksi sulatejuustopakettia. Täällä on tää kansi. Siinä ainoa todistusaineisto makaa tässä. Hei, hampaajälki onko? Hetkinen muuta. On! Hampaajäljet. Kato, reijät ei varmasti ollut tossa noin. Ei. Joku kettu tai... Tiedätkö? Kuka luonnon eläin on noin julmaa? Siis mieluummin metukat olis viety toi juusto. Mieluummin sipulit, perunat, näkkileivät. Mulla ei käytännössä oo muuta. Toisaalta mieti silleen, että mitä sä pöllisit. Mä pelisin sitä ihan saman siellä. Saatana. Kuulimme tarinaa miehestä, joka lähti laulun perään, ja omien sanojensa mukaan myös tarinan harjuksen kohtasi. Hän ylisti sen kokoa ja kauneutta,
ja kertoi, ettei raaskinut sitä eräksi asti ottaa tai viedä edes muille näytille. Mies sanoo muistojen elävän ikuisesti, vaikkei jokainen tarinaan uskoisikaan. Aamupäivällä sitten siinä 2-3 aikaa aamupalan jälkeen niin ollaan katsottu kartasta seuraavia paikkoja, mitä käydään heittämässä. Vähän pidemmälle, pientä jokipätkää on, järven tynkää. Pienet järvet siinä vieressä tuntuu olevan vähän tyhjempiä, ei oikein tullut tapahtumia. Oikeastaan ihan niinku yli muutama tärppi saattoi olla, että tuntui vähän siltä, että okei, ehkä tämä meidän pääjärvi on kuitenkin se, mitä meidän kannattaa panostaa. Katsottiin kartasta, että pitäisi olla aika syvää reunaa molemmin puolin niemeä. Saa nähdä. Mä veikkaan, että tää on se paikka, mistä voidaan oikeasti paukutella henkseleitä päivän päätteeksi. Tää voi oikeasti olla tosi iso harri. Uiskentelmasta tämmöset helteiset päivät, niin nää tuppaa pistää noin kalat vähän syvempiin vesiin. Niin se on hyvä. Iski 4 kertaa. Oho. No se menee jo eräksi. Mä voin tulla testaa käsi. Hyvä on. Taas niinku lähempänä kiloa. Siellä sitä alkoi paukkumaan. Oli heti taas semmonen vähän niinku syvempi ranta. Näytti siltä, että nyt voisi oikeesti kalaa tulla. Ja taisi olla Olvilla ekaksi harjus kiinni. Sen jälkeen Pauli huutaa, että tällä on kala kiinni, ahven kiinni. Mä heitän sit sen samaan paikkaan, missä pojat oli heittänyt. Ja harjus, iso harjus, vittu iso harjus. Puntariharjus muut. Tuo alaspäin. Tosesti. Pitkään ollut hiljasta, nyt tänään yhtäkään kalaa saanut. Yksi on ihan ehkä tärkeä. Ollut aika hiljasta, mä oon toivonut nyt vähän parempaa kalaa. Ja nyt sitten äsken nappas kilo 250 grammaa harjus. Oma ennätys ja 10 grammalla meni myös porukan ennätys rikki. Aika helvetti siisti kala. Huhhuh. Tää on kyllä ihan uskomaton järvi, että täällä jos jossain oikeasti se kuningasharjus voi lymytä. Hienot on kyllä maisema. Keli. No, keli on kyllä ihan jäätävä. On kyllä rankka kelikin. Tavallaan. Niin. Ilman paitaa kyllä menetty koko päivän. Aika tjo. Voinko nää kirrepellettä? Lahna, okei. Ei löytänyt muuta ruokaa tänään. siinä on muuten aika helvetisti poro samassa läjässä. Tänään oli hyvä päivä. Hyvän päivän kruunaa, että leivitetään vähän harjusfileitä. Ui, kun tulee savut.
Hyvän kokoista filettä. Joo, mä luulen, että olisi mahtunut enemmän pannulle, mutta saatiin liian isoa kalaa. Uhi! Siinä mennäs käydä accident. Mä oon vaatunut saada ensi vuodeksi parkut mukaan. Mites paljon meidän olympialle kävi? No on tallessa. Niin no. Mulla on... Oota, se on täällä jossain, tossa. Kippis. Halo! Varsilla Olympiastudio. Nyt kun ollaan saatu lajimestari Laitinen hereille, tajuttiin, että silloin syntymäpäivä. Muistutettiin Jania siitä asiasta ja sen ketunpöllimän olympiajuuston takia, niin Paulilla on nyt erityinen lahja Janille. Näkkileipää, missä on olympiajuustoa. Ja metukkaa päällä. Ei muuta kuin hyvää syntymäpäivää. Kiitos. Niinku, tätä parempaa lahjaa ei voi ystäviltä saada. Silloin kun ihminen on hädässä ja ne olympiat on viety, niin ystävät pelastaa. Vielä kun olisi saanut tilattua tuplajuustona tämän, mutta... Niitä maistuu. En tiedä, onko se vanhempana nämä makunystyrät koko ajan niinku kehittyy ja... mikä se on? Maistuu nyt erityisen hyvältä. Päivän kolmas harri. Ollut hyvä aika liekestä. Kirkas veette. Hyvä fiilis. Ja Pallekin nappaa samaan aikaan siellä. Kyllä. Säkki saattaa koukkuvaa irti, että saisi kalan tänne veteen. Katsottiin, että ollaan yksi hyvä paikka jätetty kalastamatta ja tultiin siihen tulokseen, että nyt on niinku pakko mennä sellaiseen mestaan ja kunnolla kalasta, missä uskottiin, että tulee hyvin harri ja niitä alkanut tulee. Varmaan kaikkein nopeiten 4 harria yleensä niin tähän mennessä. Eli jos pitäisi kelaa, niin mä näyttäisin tällä hetkellä 4 sormea ja katsojan pitäisi tietää, mitä se merkitsee tässä kohtaa. Mä näytän nyt 4. Tää varmaan ruokkaa koko. Monta sormea nousee ylös. 5. Tää on niinku mun päivä näköjään tänään. Iso ei vielä hirveästi tullut, mutta kappale on enemmän.
Syntymäpäiväsankari ja syntymäpäiväsankari juhlavieraat. Kalasoppa. Mitäs maistuu? Parasta erämaaruokaa ikinä. Yhtä hyvä kuin aina. Ja oma lahja itselleni. Piti yksi IPA kantaa tänne. Tultiin Teon kanssa kahdesta meidän niemenkärjellä ja parhaillaan Pauli ja Olavi omalla niemenkärjellä. Ja meillä oli pienimuotoinen skaba, että kumman niemenkäri voittaa tän illan. Ja mitäs me Teo saatiin? Kiikareita näytetään. Sen varmaan kertoo kaiken. Me sovittiin, että me kirjoitetaan vihkoon sitten illan päätteeksi omat tulokset. Että tuolta kun pojat tulee, niin ne katsoo vihosta meidän tuloksen, niin me kyllä laitetaan sinne semmoset luvut, että niiden suut menee kyllä mutrulle. Suunnilleen, olisikohan 6-7 kilsan käveli Teolta, että minä ja Pauli haluttiin lähteä vähän kauemmas kalaa ja ehkä niin aina vähän vielä houkuttavampaa paikkaa ja niemen kärkeä. Ja Jani ja Teo on nyt tossa vähän lähempänä Teottaa ja saa nähdä, että mitä ne saa ja mitä me saadaan. Iltakilpailun huijaushommi. Iltareissun salatulokset. Mä sain noin. Mä laitan tohon noin N. Me kuultiin kans tossa aika kova riemukiljahdus tuolta vähän kauempaa. 3 kiloa 560 G. Harrin. Sitten. Minkä sä sait, Harri? Olisikohan mä saanut karvan vajaa 3 kilosen? Uskoisin, että siellä on Teo ja Jani ehkä saanut jotain vähän parempaa. Multa ei kyllä pituutta, painoa ei otettu, mutta se taisi olla 1,72 m. Kyllä se oli 42 kiloa. 42 kiloa. Kyllä tää on helvetin hyvä järvi kyllä. Joo, nyt mä ihmetellään mitä paloja Olavi on saanut. Aamulla nähdään. $780 abbore iski kiinni. Tosiaan ekaa heittoa hyvät fightit antaa ja on kyllä niin purska ja komea kala, ettei mitään järkeä. Päästään tää kuitenkin vapauteen. Meillä on niin paljon ruokalaa ja harreista. Ai että. Kaikki näiden vastoinkäymisten jälkeen 8.20 Enkka Ahve. Ihan mahtava fiilis ja mahtava kala. Aurinko nousee tällä hetkellä tuo yökalastus kannatti. Tämä teki tätä tehdä. Itse asiassa oli aika paljon parempi fiilis, kun oli pari tuntia täällä kävellyt ja kalastanut. Tää on ihan hirveän upeat maisemat. Niin kuin sumuu vaan pöllyy täällä. Ei tätä voi oikein sanoa, kun vaan tätä nähtää kaikki semmoisen kuvia. On se kyllä komea näköinen. En muista milloin olisi viimeksi 2 enkkakalaa tullut saman päivän. Nyt 8.20 ahven, edellinen enkka rikkoutu, 8.30 nykyinen enkka. On nää vaan hullu hienoja kaloja ja hullu hieno väsyttely. Ei tää oikein tästä paremmaksi mene enää. Päivän 10. kala tytöllä. Tosi hyvä syönti ollut. Ei vaan kun tyytyväinen. Jatketaan hommi. Päästään vapaan. Hyvää huomenta.
Maanantait on yleensä paskaa, mutta kerran vuodessa on hyvä. Tänään. Kattokaa mitä se ihan jäätä. Rammstein. Ohne dich kann ich nicht sein. Ohne dich. Till Lindeman, mitkä ovat uusimmat kuuluvuusesiimiesi ja Kaldovin erämaastaasi? Ebergruben eine neue Albumen gehen, Schwarzigen über nicht nassen gehen gucken. Siinä kommentit Till Lindemanilta. Wie geht's du? Bra. Bratwurst. Grr. Können Sie deine Muskeln hören sehen? Ja. Muskelein. Will du Perhofischen? Über Karpasfischen. High fish! Meille tuli melkein 30 kilsaa käveltyä kalastuksen merkeissä. Sekä on laittanut sun jalat jumiin. Se on pystynyt. Nyt nopea aamutoimet, sit lähdetään kalaa. Iso. Jos oli se isompi, oli ihan helvetin monen. Se oli vitun korkea. Aivan kokko. Onks Pauli päivän kala? Tän päivän ensimmäinen. Virtaa löytyy. Runsas kenttäsuolaus on aina hyvä. Olvi koittaa blokkaa kalastuksen mahdollisuudet tässä rannassa. Haitsaako se perho? En mä tiedä, mutta se siimaa menee tuolla jossain. Halo? Parsilla täällä? Olvilla kalki. Yöaikaan tuo aika paljon helpompi kalastaa, että täällä on niinku ihan sairaan kuumia päiviä. Täällä on joku, en mä tiedä, en valehtele ihan hirveästi, sanotaan, että 25 auringossa ja höpelikkien kalakamojen kanssa ja vähän niinku evästä mukana sun muut grindaaminen tuo, niin siinkin alkaa olla aika puukkia. Kohta pitää vaan mennä uudestaan heittelee. Kun sä vähän laitettu energiaa. Ja paljonkohan tosta tuli kilsoi? Nam, jälkiruuaksi. Kalasafkan jälkeen on aina hyvä vetää jälkiruuaksi kalasafkaa. Tee nälkäinen.
Suunnitelmien muutos. Ei lähetäkään tänään Uudellemajärvelle, koska me tiedetään täällä se iso harjus, se oikeesti iso harjus on. Ei me malta vielä. Kyllä me halutaan antaa vielä yksi mahdollisuus. Näin on. One more time. Tällä kertaa vielä just siihen oikeaan ja parhaaseen aikaan lähtö. Nyt tehdään se. Ilta alkaa aika vahvasti. Mutta onks toi nyt se harjus, minkä takia me jäätiin tän yhdeksi ymmärräksi päiväksi? Myös tää töistä ja kaikkea. Ja hyvän kokoinen se näyttää. Yes, joo. Päivän ensimmäinen kala vasta. Ai on? Yllättävää. Puoli tuntia tätä päivää jäljellä. Ei ole yllättävän eniten noita. Yksi. Joo. Puntari on roikea. En oo puntari. 600. Hyvät väännetään. Astronaut ja hylkä. Lähti tää vitu satana silikooni irti kokonaan täältä. Vitti. On muuten hyvän kokoinen. Missään vaiheessa sieltä antanut mitään lukua. On yli kilo. Komea harri. On yli kilo. 540 näyttää tää. Eli 1,1. 1,1 kilonen harri. Meillä meni toisiksi isoin. Päästään tää äkkiä takaisin. Siellä palvelun taas kala. Tarviks haavi? Sen välissä ei pysty ehkä nostaa käsi rannalla. Haavimies. Kato, ei saakeli. Lötteä tulee. Kato joo. Tää on tulossa ruoaksi kuitenkin. Ruokaa. Paljon se oli? Ei oo punnittu, mutta tästä silmäpuntari sanoo vähän 700 ehkä. Se on nähnyt vielä mikä se on. Ahvi. Kumpi? Ahmi. On hyvän kokoinen. On hyvän kokoinen. On ihan. 800. Oikeesti? Ihan kasi. Hyvä kokemus. Kertokaa mulle, mikä oikeesti voi olla hienompaa? Kun alat täysin lämpeä kesäpäivän jälkeen vähän yöllä näin uskomattomassa kellessä kalasta ja syöti on tällaista. Kalaa tulee ihan niinku jatkuvasti. Me mietittiin, että me lähdetään jo niinku käppäilemään täältä pois, kun syönti on ollut vähän huonoa. Paras päätös ikinä. Täälläkin on yksi. Ei tarvi, täällä on 2. Ei tarvii, kapota. Kukas tää on? Ne on pienempi kuin äsken. Haluatko haavilla? Ota vaan. Tuntuu sen verran kohkaa. Joo, tuntuu vaan sen verran kohkaa. Ohohoho! Irto samaan aikaan. Ei siis näköjään. Vittu se veti kyllä hyvin. Itse, mäkin haluan nyt tehdä tommosen. Mä katselen Paljon paino? 740. 740, aika kova. Ihan huikea, kun mä vapautin ahvenen äsken. Eli se kiitoksen siis, että pääsit tän verran ilmaan sille. Tälleen näin. Sit ihan sairas pauttiin eteenpäin. Se olisi annettu videolla.
Oikein voi ahven olla silloin kun sitä hakee. Ihan hyvä harja. Oho. On muuten ehkä kilo. Vois ottaa haavi. Kyllä haavi. Suht pitkän näköinen. Hyvä harja. Meneekö kilo? Kilo 100 toistamiseen tunnin sisään. Toistamiseen tunnin sisään yli kilo harjus. Mut Jani, yli kilo harjus tulee ennen tätä reissua. Mulla on ennen tätä reissua 1 kilo harjus ja nyt mä oon saanut niinku pari päivää 3. On tää aivan uskomaton järvi, vaan ei voi muuta sanoa. Nää kaunokaiset vaan äkkiä takaisin. Kumpi? Ahme. Haluatko sä treidaa kilo harreen välillä noin? Aika vihainen. Leffajarru pää. Ei voi liian lähellä antaa siitä. Onko se parempi? 800 taas rikki. Aika upea kala. Tää on se mitä Jani haluaisi. Jani veti just äsken kilo 100 grammaa se harri, joka olisi melkein mun ennätys. Ja se on se mitä mä haluaisin. Tää on vähän koomista. Mä oon saanut jo 3 näitä aika isoa ahventa ja Jani on saanut 3 aika isoa harria. Kummatkin vaan tällä hetkellä janoo niitä mitä se toinen saa. Mutta ei voi siltikään olla vaan tyytyväinen, että on nää vaan upeat kaloja. On nää vaan tosi hienoja kaloja. Päästään kaveri vapaaksi. Sinne se lähtee. 2 ahventa, 2 harria. Mulla on 1 harri ja 4 ahventa. 3 harria, 3 ahventa, 2 haukea. 6 ahventa, 2 harria. Tässä lähtee tosiaan viimeinen illallinen vielä ja vähän ahventa. Ahventa paistellaan piffei tossa noin ja tossa tulee meillä harjusspydäri. Hemmetin hyvän näköistä sakkaa tulossa ja suuret oli odotukset. Ja ne kutakuinkin myös lunastettiin, mutta jäi se tosiaan se isoin kliimaksi vielä ehkä näkemättä. Se on viimeinen ehtoollinen tämän järven rannalla ja sit lähdetään kotimatkalle. Vielä on pari etappia kotimatkalla, mutta kotimatka alkaa tän safkan jälkeen. Paljon oli legendoja tästä järvestä, myyttejä, niin suurista kaloista, ettei rajaa. Uskomattoman hieno reissu. Ja sitä kautta oikeastaan pakko sanoa, että sillä ei ole merkitystä, että oliko nämä
legendat ja myytit paikkansa pitäviä vai ei. Koska ilman niitä just tämmöiset hienot seikkailut ja reissut jäis muuten tekemättä. Niiden ansiosta täällä ollaan. Ihan sama, onks ne totta vai tarua. Pitää päästä safkoista eroon. Kaikki ei jaksa syödä, niin Hämy! Mä pääsin ykköspesälle. Paluumatkan lähestyessä ajatukset valtaavat mielen. Emme löytäneet tarinan harjusta, kuulleet sen laulua tai pystyneet todistamaan sen olemassaoloa. Tässä vaiheessa kuitenkin ymmärsimme tarinan todellisen merkityksen. Sillä ei ole väliä, ovatko nämä myytit totta vai tarua. Sillä kalatarinoiden tärkeimpänä päämääränä on johdattaa kalastajat uusien seikkailuiden ja unohtumattomien hetkien äärelle. Silti seikkailija haluaa löytää pieniä todisteita taruista, jotta niiden taika voisi elää vielä hetken pidempään.